Meidän taustaorganisaatio Miele ry on toiminut jo melkein 40 vuotta Pohjanmaan alueella erilaisia mielen hyvinvointipalveluita tarjoten, ja Spurtti on perustettu sitten 2017 kesällä. Nuorten työpajatoimintaa, tällaista toimintaa ei ollut silloin tällä alueella. Spurtti on starttivalmennusta alle 29-vuotiaille vaasalaisnuorille. Eli meidän pääpaino on ryhmätoiminnassa. Maanantaista torstaihin 10-2 ollaan aina täällä yhdessä. Ja meillä on kiinteät teemat. Maanantaisin on kokkailua ja kodinhoitoa, tiistaisin on luovaa. Ja keskiviikkoisin on liikunta ja kulttuuri ja torstaina on arjen hallinta. Ja jokaiselle kuuluu sitten vielä yksilöohjaus sen lisäksi. Ja se on se meidän perustoiminto. Silloin kun meidän nuori tulee, niin se ei voi olla muissa palveluissa, esimerkiksi koulussa tai työelämässä tai kuntouttavassa työtoiminnassa. Pitää olla sellainen risteyskohta elämässä, että on vähän ikään kuin tyhjän päällä ja katsotaan sitten sitä uutta polkua. Ja meidän työpaja on päihteetön, että se on sellainen ehto, että sitä ongelmaa ei voi olla arjessa. Ja myös sitten, jos on joku mielenterveyden probleema, niin se pitää olla sillä tavalla hallinnassa, että ei ole vaaraksi itselle tai muille, että pitää olla niin hoitohommat kunnossa. No, koko meidän toiminta perustuu niin nuorisolakiin ja erityisesti siellä työpajatoimintaan asetettuihin määreisiin, että sitä nuorten omaa polkua tässä tuetaan, pyritään heidän koulukuntoisuutta lisäämään, heidän osallisuutta yhteiskunnassa. Että kaikki se, mitä me tässä tehdään, niin menee ihan sillä ajatuksella, että se nuori ikään kuin vahvistuisi tässä pajajakson aikana ja pystyisi sitten pärjäämään omillaan, kun meiltä siirtyy eteenpäin. Meidän toiminta on niin matalimman kynnyksen palvelu, eli meille ei tarvitse mitään lähetteitä tai ei ole mitään porrastusta ennen kuin meille tulee, eikä palvelutarpeen arviointia ja sun muuta. Eli nuori voi periaatteessa vaan ottaa yhteyttä meihin silloin, kun se tilanne on sellainen, että tarvitsisi meidän apua. Ja aluksi tulla tänne kuulemaan meidän palvelusta, sitten osallistua meidän ryhmään on niin semmoinen testiviikko ja sen jälkeen on mahdollista sitten tulla spurttilaiseksi ja osallistua meidän toimintaan. Joo, kyllä ehkä sen haluan sanoa, että jos itse nuorena huomaat, että ei tämähän voisi olla sellainen juttu, mikä voisi mulle toimia tässä kohtaa, niin rohkeasti ottaa vaan yhteyttä minuun tai kollegaani Annaan. Meidän tiedot löytyy kotisivuilta. Ja sitten taas verkoston työntekijänä, niin muistakaa meidät siinä kohtaa, kun te kohtaatte niitä nuoria ja ajattelette, että tässä olisi sellainen siirtymävaihe nyt, että pitää jotakin uutta polkua etsiä, niin meihin ollaan yhteydessä. Nuoret on ihania, niin ollaan kaikki nuorten puolella yhdessä.